Kun Anne lähtee tallilta, hän on pakahtua kysymyksiin. On vaikea jättää Concorde yksin, mutta ellei Anne saa siihen yhteyttä, niin kukaan ei saa. Annen ainoa toivo on selvittää, mikä salaisuus piilee mystisen metsäaukion kivilaatoissa, mutta hänestä tuntuu, ettei hän ole yksin. Fripp. Kunpa löytäisin selityksen siihen, miksi Concorde vaikuttaa poissa olevalta, mutta epäilen sitä. Asiat ovat saaneet oudon käänteen. Ajatella, että Concorde puhui minulle. Ehkä Lisa ja Linda eivät olekaan hulluja. Hei Alex! Anne, täällä sattuu ja tapahtuu. Olin matkalla tallelle, kun näin herra Sansin kätyreiden käymään Derekin kimppuun. He pihisivät hänen valokuvansa ja rikkoivat kameran. Voi ei, voittokuvani ovat mennyttä. Täh? Joka tapauksessa, löysin yhden kuvan maasta. Siinä oli jotakin outoa. Mitä outoa? Eikö hymyni ollutkaan kaunis? Näytätkö ihan kaunilta, mutta Concorde, sillä on siivet. Ja sinua ympäröi jokinlainen valokehä. Aura. Outoa. Lähetän kuvan sinulle kännykällä heti puhelun jälkeen. Ai, se laittoi sen kännykän taskunsa. Okei. Kyllä, valokuvani on merkillinen. Kyllä, valokuva on merkillinen. Se on muuten hieno kuva. Mä tykkään siitä tosi paljon. Voi ei, silta on romahtunut. Noin leveän kuilun yli en pääse yli ilman hevosta. Kumpa Concorde olisi kanssani, minun täytyy löytää toinen reitti pyhään lehtoon. No, minä tiedän, mistä sen löydät. Nuo lankut estävät pääsyn portaikkoon. Minun on rikottava ne teräspalkilla. Täällä ei sitten vittu juosta. Polku on kapea, minun on käveltävä tosi varovasti, jotta en putoa. Täällä ei vittu juosta, mitä minä teen ensimmäisenä, minä vittu juoksen. Lisää lankkuja. Jos irrotan ne, pystyn ehkä hyppäämään kuilun yli. Tai ehkä voin aseta lankkuja kuilun yli ja kävellä niitä pitkin. Tää hahmo liukun, mä en uskalla mennä yhtään tän kovempaa. Nyt uskaltaa juostakin. Et liuuta minua tästä. Hei, sinä lankku. Voisitko pudota sinne vitun notkoon? Minä en mitään halua mennä sinne. Putua. Et ota minua mukaasi. Hups. Vanha puu näyttää huteralta. Ehkä pystyn kaatamaan sen teräspalkilla. Anne, really? Fucking really? Teräspalkilla. Siellä on tähtiä. Ui! Anne, ei tommosia loikkia! Vittu, mikä loikka. Pääsen ylös hissillä, jos seison lähimmällä lavalla ja kaadan kiven toiselle lavalle. Käytän teräspalkkia. Taas. Anne ratkaus kaikkeen. Käytän teräspalkkia.
saat jostain ylös. Tästä näin. Et vittu tipu nyt! Täällä on, tää peli on just semmonen, että jos sä menet semmoiselle alueelle, missä sä et pitäis olla, niin sä tiput. Sä niin varmasti tiput. No, ei tää oo vihdoinkin! Tämä on oikea paikka. Tutkin vähän tarkemmin. Katsotaan näitä symboleja. 4 hevosta, 4 tyttöä. Nuo näyttävät Lisalta ja Starsignilta. Ihan kuin olisin kuullut jotakin. Mutta ei, mielikuvitukseni teppuilee. Tyhjä kuhekupla. Tuo taas näyttää meteorilta. Ja ratsastaja on Linda, tai joku hänen näköisensä. Ehkä näillä kivilaatoilla on... Näillä kivilaatoilla on ikää satoja vuosia. Onko tuo Alex? En tunnista kuvan hevosta. Se näyttää pelottavalta. Mitä? Tuossahan olemme minä ja Concorde, sillä on siivet. Ei vitussa muuten ole. Minä tunnistan kyllä, ei silloin vittu siipiä. Tervetuloa, aivalittomu. Kuka puhui? Sinä olet orava. Et osaa puhua. En ole orava. Olen Fripp. Älä pelkää, Anne. Olen ystäväsi. Tule lähemmäs, niin voimme keskustella. Yritän puhua mahdollisimman oravaa äänellä tämän kanssa. Mä unohdin puhua Lindan kanssa oravaa äänellä. Puhuva orava. Kummallista. Mutta ehkä tiedätte, mitä on tekeillä. Ole kiltti ja kerro, mitä Concorde vaivaa. Minun autettava sitä. Vittu työhön. Sinä olet yksi sielunratsastajista. Minä olen Fripp, heidän ystävänsä kautta vuosisatain. Autan heitä, ajat synkkenevät ja pahuus nostaa päätään. Concorden sielu ei ole enää siinä ruumiissa. Se on viety paikkaa nimeltä Pandoria. Sinun on mentävä hakemaan se pois sieltä. Concorde on tallissa. Miten voisin hakea sen pois jostain Pandoriasta? Pandoria sijaitsee jokaisen oloisen osalle on sydämessä. Sinne pääsee vain unenomaisen reitin kautta. Sinun on uskottava itseesi ja käytävä sitten tuulen tietä pitkin. Sinun on käveltävä portista ja mentävä yli kuilun, joka on tämän pyhän lehdon toisella puolella. Niin pääset Pandoriaan. Väitätkö, että minun on käveltävä kallion jyrkänteen reunan yli? Huhuu! Hän on poissa. Aja. Mä olin silleen, huhuu! Hei, haloo! Ihminen! Ei kun joku olento. Tuota porttia Fripkain tarkoitti. Tuulen tietä pitkin. Tässähän kun menee näin, niin tuossa näkee sen reitin. Toivottavasti, että orava oli oikeassa. Valitse tuulen tie. Tästä tää näkee tän reitin. Tuntuu aika kivalta. Vaan niin kävelet suurin piirtein niin tyhjyyden päällä silleen. Kiva. Oloni on omituinen, mutta en putoa. Tuolla on polku. Sitä pitkin minun pitäisi päästä mystiseen Pandoriaan. Ja sitten on pelastettava Concorde. Taso 3. Valmis. Jatke taas. Annesta tuntuu, että hän astuisi uneen. Hän huomaa seisovansa tyhjän päällä. Hohtava polku johtaa ylös taivaaseen ja kaukaisuudesta kantautuu hevosten hirtuntaa. Voisiko Concorde olla siellä? Anne on kauhusta kankea, mutta hän on päättänyt löytää ystävänsä. Hän kävelee Pandoriaan, mitä hän sieltä löytääkään, ja onnistuuko hän milloinkaan palaamaan takaisin tuolta painajaisten valtakunnasta. Vau, karme vaikka. Minulle löydetään Concorde, ennen kuin on myöhäistä. Toivottavasti kukaan ei huomaa minua. Voi ei, tuolla on tumma ja merkillinen otus. Kaikki tivaa taikaolento. Niitä on vältettävä. Jos ne saavat minut kiinni, epäonnistun. Älä tule takaisin! Älä tule takaisin! Älä tule takaisin! Kiitos. No täällä silloin siivet.
isoja hevospatsaita. Jokaisen jalustan on kaivettu tekstiä. Täytyy käydä lukemassa ne. Tällä retkellä me saadaan paljon tietää niin kuin enemmän seuraavasta koskaan ennen. Tähän jalustaan on kaivettu teksti. Tähti on kiinni salamassa, mutta sijaitsee sen alapuolella idässä. Punainen on veren ja elämän tuovan ratsastajan ohjusten väri. Elikkä toi oli niinku... toi... Lisan teksti. Tähän jalustaan on kaiverrettu teksti. Aurinko laskee kaakkoon. Ratsastajalla on kultaiset kutrit ja marmorisiivet. Hän uhmaa aikaa ja paikkaa. Tähän jalustaan on kaiverrettu teksti. Kuu hohtaa korkealla luoteesta. Yön väri on näkyjen verho sekä ratsastajan menneisyydessä ja tulevaisuudessa. Ai. Voi vähän väärin. Tähän jalustaan on kaiverrettu teksti. Salma lyö suoraan alas pohjoiseen. Maan, mudan ja nahan väri on soturin tie. Eihän täällä ole mitään tähtiä. Tähtiä. Ei ole tähtiä. Ja taas. Meillä on täällä kavereita. Yven mikin jonnekin helvetin kauas ilmeisesti. Apua! Apua! Silmissä pilvenee, paleltaa. Olen ansassa ja paneusmyrkyn keskessä. Kiikissä! Vittu, mä jo luulin, että se meni ohitte. Et oo tosissas. Anna mun mennä tästä. Ihan ilman mitään. Minä kävin ne lukemassa jo. En lue uudestaan. Haista vittu sinä paska! Just vittu luettiin nämä sitten. En minä voi lähteä täältä! Saa? Ennen kuin olen lukenut tämä teksti sitten sinne. Anne, please. Juokse! Hyvä rouva, ei kun neiti. Kumpaa? Seinämaalauksia? Ehkä niistä selviää, mitä on tekeillä. Minun täytyy varmaan katsoa kuvia jossakin tietyssä järjestyksessä, niin tarina selkeytyy. Aloitan tästä oikeanpuoleisesta. Nuo olennot näyttävät puoliksi hevosilta ja puoliksi vartiosotilailta. Kuvaakohan tuo niiden planeettaa? Hui! Julman näköinen hirviö hyökkää hevosihmisten kimppuun. Karmaisevaa. Hevosihmiset taistelevat hirviöitä vastaan. He ovat voiton puolella. Hevosihmiset vangitsevat hirviön ihan oikein mokamalle häijyläiselle. Muistan vieläkin tämän järjestykset, vaikka olet pelannut pitkään aikaa. Tämä on alus. Avaruusalus. Hirviö pannaan sinne vankilaan. Vartiosotilat lähettävät pahan otuksen tiehensä. Jokin menee pieleen. Alus syöksyy lennosta. Planeetalle. Voisiko tuolla olla maapallo? Katsotaanpa. Hevosihmiset ystävystyvät ratsukon kanssa. Paha hirviö haudataan meren pohjaan. Pakeneeko se sieltä? Voi ei! Hirviö pääsi vapaaksi. Hetkinen. 4 hevosta ja 4 ratsastajaa ajaa inhoituksen pois. Mitä tämä tarkoittaa? No mitä luulet, Anne? Paha hirviö on haudattu merenpohjaan. Jokin, ehkä Jorvikin edustalle. Liittyykö tarina niihin outoihin asioihin, joita on tapahtunut viime aikoina? Missä mun tähdet on perkele? Mä en ole löytänyt yhtään vitun tähteä.
Frippatsas! Pirippipatsas. Vau, mikä tämä on? Patsas, joka näyttää siltä Fripp-oravalta. Maassa on omituisia isoja kivulaatteja. Tuo silta on ilmiselvästi suljettu jonkinlaisella kivisinetillä. Tämä on jonkinlainen palapeli. Kivilaidat voidaan aktivoida maagisilla symboleilla. Ehkä kirjaimista muodostuu sanoja. Täytyy tutkia tarkemmin. Tähän jalustan on kaiverittu teksti. Salama lyö suoraan alas pohjoiseen. Maan, mudan ja nahan väri on soturin tie. Tästä nyt näkee taas niin kuin nämä patsaat. Mä voin nyt selittää teille, jos te ette tajunnut siellä kakkosessa, kun mä puhuin. Niin Alex on semmonen, että se vie elämän. Se on semmonen, että se ei tappaa. Tää on näkijä, joten sen takia sillä on sitten niinku, se on tolleen rauhallisesti. Anne, niinku sillä on kädet katot tolleen toistepäin. Anne taas on silleen niinku, että se tuo elämää. Ja, tai niinku siis Anne on sillä tavalla niinku, että se on tämmönen rauhallinen sielu, että se niinku menee Pandoria, tai sen, se vie Pandorian ja tälleen. Ja Lisa taas, niin se, näettekö kuiva se pitää noita piilossa noita miekkoja. Niin se tarkoittaa sitä, että se tuo elämän takaisin ja yrittää rauhoittaa maata. Mutta joo. Ei kun jaa. Tuolla on Alex. Ja sitten tuolla on Anne. Vielä Lisa. Tuolla on Lisa. Hyvä, palapeli on valmis. Ja sitten mennään. Katson ensin sinun taaksesi, onko täällä mitään? Ei ole. Anne, löysit tiesi Pandorian. Edessä on vielä monia vaaroja, ennen kuin löydät ystäväsi. Fripp, sinun on autettava minua. Tämä maailman säännöt määräävät, että sinun on ratkaistava arvoitus, ennen kuin saan auttaa sinua. Lisää aivojoppaa. Hyvä on. Arvoitus ei voi olla kovin vaikea. Anna palaa, herra Oravainen. Olen valmis, vaikka en tiedäkään, missä kunnossa kampauksen ja meikkini ovat. Kuka on Kokorde? Mitä? Se on hevoseni. Minun hevoseni. Odotahan, tämä on takula kompakysymys. Saat vihjeen, ystäväni. Kun herät aamulla, olit Anne, mutta moni asia muuttunut tänään. Jos nyt vastaat väärin, sinun täytyy kävellä uudestaan tien Pandoriaan. Joten kuka on Kokorde? Minun on valittava yksi vastauksista. Joo. Tiedän. Concorde ja minä olemme yhtä. Aivan! Concorde on yhtä kuin sinä, samoin kuin sinä olet yhtä kuin Concorde. Olet sielunratsastaja, kun sinulla on yhteys hevosesi, te olette Pandorian aurinko. Sinun on etsittävä sortuneet sillan tuolta puolen.
Kun olet löytänyt ystäväsi, sinun on ratsattava se pois Pandoriasta takaisin omaan maailmaanne. Niin Concordia vapautuu. Sillan sinetti on nyt auki. Pidä kiirettä, pelasta hevosesi! Nyt sinetti on auki, pääsen läpi. Ja patsas menee pois. Se on ihan ok, mut mä en silleen kuitenkaan sitä tykkää sitä. Toi menee nyt, se ei tarpeeksi korkea, mä uskallan lähemmäs. Tosin. En pääse tästä yli, mutta minun pitäisi pystyä hyppäämään alavuille meidän sienien päälle. Tai just tämmönen, että seuraa näitä väripalloja. Anteeksi, valopalloja. Värivalo. Ihan sama. Hyp. Et tipu. Kiitos. Mulla tuntuu niinku, että täältä jäi nyt aika vitun monta tähteä ottamatta. Mä en oo löytänyt vittu yhtään. En niinku yhtään tähteä. Voi olla niin vitun kusipäitä, että ne on laittanut, ei täällä ole mitään tehtiä. Vittu. Typerä juttu. Kaku! Voi Concorde, siellä sinä olet. Luulin, että löydä sinua koskaan. Tiesin, että tulet hakemaan minua, Anne. Täällä on kamalaa, mutta en menettänyt uskoani sinuun. Sinä puhuit minulle, kuinka omituista. Nyt täytyy selvittää, miten vapautan sinut. Ratsasta takaisin lähtöpaikalle. Portti on meidän maailmaan on nyt auki, kun olet minun kanssani. Hyvä idea. Meidän on mentävä ennen kuin pimeyden käskeläiset vangitsevat meidät. Tule uljes Concorde, juokse kuin tuuli. Siis oikeesti täällä mä en ole löytänyt mitään vittua, yhtä vitun tähteä tästä kentästä. Sille ei mitään vittua. Hyppää rikkinäisen sillan yli, Anne. Oletko varma? Hyppy on pitkä. Luota minuun, kiihdytä vauhtia ja ponnistan juuri oikealla hetkellä. Luota minuun niin varmaa. Hyvin meni luotto. Nyt. Missä sun laukkaaminen on? Nyt ravataan. En minä osaa laukata. Kiitos. Ihanaa Konkku, kun olet tämmönen hyvin ystävällinen ja ihana persoona. Siis oikeesti täällä ei oo yhtäkään vitu tähteä. Vituttavaa. Okei. Sori. Nyt on pakko hidastaa. Tiedän, olisi voinut mennä tosta, mutta minä odotan, että menee ohi. Siellä se on auki. Eläköön! Onnistuimme! Olemme vapaita! Nyt äkkiä takaisin tallille! Ratsaatte tuulen tietä! Juu, kun toi vitun... Sä puhuit, niin toi... Toi on kerkeästi. No niin, elikkä... Tää jakso päättyy nyt tähän. Mä pelasin tän taas kerran putkeen tän pelin, joten en tehnyt kunnon outroa. Joten taas näemme sitten
ensi partin parissa jatkamme Annen kanssa sitten seikkailuamme. Joten se olla. Morjesta!